No niin, morjesta taas. Nyt istuttaan taas täällä kaikuvassa koneen kopissa. Ja tällä videolla olisi tarkoitus nyt yrittää ääni eristää tätä koppia. Otetaan tähän alkuun heti tämmönen referenssitilanne. Eli täällä ei ole vielä mitään niin laitettu tänne koppiin, niin metallipintaa aika paljon. Mikki on nyt suoraan kamerasta, että ei ole mitään ulkoista mikkiä, niin yritetään pitää asetukset niin samanlaisina, niin voidaan kuunnella sitten, onko siinä eroja. Mulla on kännykässä nyt tämmönen softa, mikä näyttää niin taajuudet ja desibelit, niin voidaan vähän verrata sitten tuloksia vähän muutenkin kuin pelkällä kuulolla. Me laitan koneen käyntiin, niin katsotaan miltä se näyttää niin tyhjäkäynnillä ja sitten kierrosten kanssa, niin nähdään vähän tuloksia. Nyt on pumput päällä tyhjäkäynnillä. Siinä oli semmonen 1600 kierrosta. Joo, nyt on otettu testipätkät tähän alkutilanteessa, niin katsotaan sitten kun saadaan kaikki tehty. Ja tarkoitus olisi nyt tähän koppiin käydä ihan ensimmäisenä käsissä, koska tässä on varmaan niin se isoin vaikutus, koska tää on nyt paljalla pellillä tämmönen rämisevä iso pelti, niin ja samalta puuttuu täältä nämä niin suulakkeet vieläkin sen takia, koska me haluan ensin tehdä saada sen pinnotuksen, niin kun se on nuo ilmanvaihtosuulakkeet, niin nyt se puhaltaa vaan periaatteessa näistä kahdesta eikä täältä puolelta ollenkaan. Ajattelin nyt piirtää tähän koppiin ihan vaan nämä ääriviivat, että laitetaan tähän alueelle, missä nyt tää tavallaan on tää sisäpuoli, niin tuommoista bityylimattoa, semmoista raskasmattoa ensin ja
Joo. No niin, nyt on koppi niin kuin aika lailla verholta, tai niin kuin yläosa, katto siis ei ole vielä muuhun, mutta tää kyllä näyttää ihan oman silmän niin ihan okolta. Pikkusen on tuosta niin kuin ryppyy. Jotenkin se tuo liima sitä vähän niin kuin mistä se enemmän kastui. Siinä on nyt nuo alkuperäiset Joutran kromilistat molemmin puolin ja siellä on ilmasuuttimet ja kajarit ja tuommoisen pienen peilinkin laitoin. Peilistä näkyy nyt silleen mukavasti taakse myös tuohon keskelle, että ei tarvitse niin päätä niin paljon kääntää, kun vaan nopeasti aina haluat niin vilkaista, että eihän sillä ollut mitään, mutta näkee niin vähän pienemmällä pään liikkeellä. Tämä on nyt ihan hyvä, että tuon pitää laittaa sinua ruuvin paikat tässä niin siinä on alkuperäinen sisävalo. Pitää katsoa, jos sen laittaisi vielä tuohon ja sitten heittäisi katon päälle, niin tämä katto olisi niin valmis. Yes. No niin, tehdään nyt niinku äänitesti, kun on verhottu koppi. Mulla on taas tää kännykkäsofta tässä päällä. Tää testi ei ole ihan täysin solidi, koska se on se ketju nyt vaihdettu tonne pumppuihin tässä niinku välillä, niin se saattaa olla hiljaisempi se niinku lähtötaso jo, että ei tää koppi itsessään välttämättä nyt pelkästään ole se vaikuttava tekijä, mutta kokeillaan nyt. Eli sehän taidettiin viimeksi katsottiin tyhjäkäynnillä ja sitten työkierroksen kanssa. Kyllä tuosta äänitestistä niin kuin huomaa, että se on ihan eri kuulonen tämä. Että sitä puuttuu se semmoinen tietty ääni, mutta me veikkaan, että se on vaan tullut sitä, kun se ketju on nyt vaihdettu ja on niin kuin taas kunnossa. Että se piti niin kovaa metelli jo aikaisemmin, että nyt tästä sisustuksesta nyt ei voi päätellä yhtään mitään. Ja tuossa kännykkäsovelluksessa niin se on negatiivinen sen takia, koska se 0 desibelli on luultavasti se, minkä se laite pystyy niin kuin äänittämään, eli aivan maksimi. Ja siitä lähettää sitten alaspäin. Niin kuin. Ja tässä on niin kuin referenssinä ja sitten, kun täällä hallissa ei ole niin kuin mitään ääntä, että minkä näköinen se silloin on. Ja tuo punaisella näkyy vaan niin kuin se maksimi, minkäkin taajuuden maksimi, niin se piirtää niin kuin tuommoisen. Mutta ehkä se niin kuin pikkusen voisi olla semmoinen, että ei ihan niin paljon kumiset tuolla, kun pää on kuitenkin tuolla katon rajassa. Ja aina se tyylikkän näköinen. Sitä tulee mieleen vähän tuommoinen joku 80-luvun sikarihuone, kun on tuo keltainen sisävalo oikein ja tuommoinen musta sisusta, niin perkele jos polttaisi, niin ei kun sikar huulee hulmumman, vai miten ne sanoo. Mutta ihan se hyvän näköinen, on niin kuin viihtyisempi. Ja näihin oviin laitoin kanssa. Eli tuohon alareunaan siinä on pienet kolmiot, niin kuin sitä vaimennusta vähän tuossa ja sitten liimattu tätä samaa reikäpinttaa. Vielä olisi tuo niin takaseinä tarkoitus verhoilla ja tämä
tämä taso ja tänne asti niin kuin tuo. Ja sama tuo alareuna tuonne puolelle. Mutta tänne puolelle pitäisi tehdä niin kuin peilistä ensin semmoinen niin kuin suoja, mikä peittäisi nämä letkut ja sähköt ja nuo vesiputket. Vesiputket tästä niin saisi semmoisia vähän tänne eteen kanssa, niin sitten voisi myös sen niin kuin jollakin verhoilla, että se saattaisi auttaa. Ja tuo mikä tuntuu kanssa auttava aika paljonkin, kun nämä letkuthan tuli tästä semmoista niin kuin isosta reiästä vaan läpi. Täällähän oli ihan älytön niin kuin äänikanava tavallaan niin kuin täältä konehuoneesta tuonne kopin alareunaan. Ja nyt siinä on tämmöinen niin kuin superlo leikattu, vähän niin kuin muottoiset. Siinä on niin kuin joka letkulle vähän niin kuin oma semmoinen tiivis läpivienti. Että se niin kuin peitti ainakin nuo isommat reijät, niin tuo tuntuu kansan vaikuttavan niin kuin aika paljon. Ja tuolla puolella oli kansan niin kuin reikä tuolle, jos sinne letkuja joskus olisi tarvinnut, niin siihen laitoin kansan. Mutta sama se nyt mikä siihen loppukessa vaikutti, mutta ihan selvästi on hiljaisempi tuo koppi. Että nyt pystyy vähän niin kuin radiotakin jo kuuntelemaan, että ei tarvitse niin kuin aivan täysillä huuttavaa sille niin kuin mukavasti. Ei nyt jaksa tähän samaan rumppaan näitä muita verholia nyt tehdä. Tämmöinen pieni ehostusvideo tällä kertaa tälle koneelle. Ja oikeastaan tästä ei ole puhuttu enää vähän sisusta, jos kiinnostaa joskus tehdä. Ja nämä voisi nämä kylet laittaa silleen niin kuin pikkusen kiinni. Että tuonne umpipelti ja tätä nyt ei ehkä umpeen kehtaa laittaa, että tässä on vähän lämpökuormaa, niin voisi tehdä semmoisen tiheen ritilän vaikka laittaa ja muistaakseni se niin kuin pikkusen hävittäisi muodollaan tuota törkkyä tuolta. Toimisi kuitenkin semmoisena niin kuin venttiilinä. Ja täällä toisella puolella niin syyleri tietysti pitää jättää auki. Että tänne taakse voisi laittaa pienen umpilevyn. Ja sitten tähän kanssa samanlainen ritilä tai sitten periaatteessa tämän voisi laittaa umpeen. Sitten se tuo flektin puhallin tavallaan imisi täältä viileet ja se poistuisi tuolta sitten pakoputken puolelta niin kuin yläosasta tulisi semmoinen pieni läpiveto. Ja kansan mietin tähänkin voisi periaatteessa laittaa puhaltimen ja laittaa sille anturin tuonne, että jos täällä niinku välijähdyttimen ympärillä alkaa lämpötilaa nostaa turha ylös, niin se niinku käynnistyisi sitten, että se puhaltaisi tuosta niinku yläpuolelta suoraan ulos, niin se voisi olla kansan, mutta saapipahan tuon nähdä. Mutta tämä pitää vaan muistaa sitten, että tämä on joko luukullinen tai helposti irrotettava, koska tässä on kaikki polttoainesäiliöt ja jäähdytysnesteet ja öljyntarkastus ja hydraaliöljy, että kaikki ne on niin kuin tässä. Niin tämä pitää olla helposti tuonne sitten päästävissä. Tänä vuonna kevät onkin aika aikaisessa, niin piti tuo vaimon koirakenttä jo putsata lumesta, että pääsisi niin kuin aikaisemmin treenaamaan. Että se pikkusen niin kuin nopeuttaa sitä kentän sulamista, kun se on tuolla vähän varjopaikassa. Ja laitan tähän videon loppuun siitä vähän pätkää. Ensin tällä nivelauralla niin kuin putsasin tuon parkkipaikan ja sitten tuosta itse kentästä niin avasin myös siihen tällä auralla semmoisen keskelle semmoisen niin kuin uran, mihin just sitten mahtuu kone poikittain. Mutta sen jälkeen sitten kävin kauhan ja sillä kauhalla tavallaan vuolin ne reunat. Ja samalla saa sitten kipata tuosta aijan yli ne lumet. Siinä tuli semmoinen 3 tuntia melkein touhuttu, niin alkoi tuossa jo vähän niin kuin koneen lämmetä, mutta hyvin se toimi. Se oli semmoinen pieni rasitustesti nyt tästä, kun vasta tehtiin tuon remontin. Kohtaan se pitäisi käydä tekemään sitä niittokonetta tähän. Alkaa perhana vesäkot kohta kasvamaan, kun aurinko paistaa ja lämmin tulla, niin kohta on tien varretta niin tänä pajua, että horsma ja sun muuta. Niin tässä niittokone tosiaan tähän ruveta värkkäilemään. Mutta jes, ensi kertaa. Moro.